be zero tolerance in this area. Thank you very much. Colleague Sarvama. Arvoisa rouva puhemies, kaikenlaisen naisiin ja tyttöihin kohdistuvan väkivallan lopettaminen ja ehkäiseminen on ytimessä oleva asia. Kun keskustelemme siitä täällä Euroopan parlamentissa, emme saa unohtaa, millainen tilanne vallitsee omassa lähipiirissämme. EU:n tilastojen mukaan joka viides nainen Euroopan unionissa on kohdannut fyysistä väkivaltaa ja joka kymmenes on ollut elämänsä aikana seksuaalisen väkivallan kohteena. Euroopan neuvosto arvioi, että jopa 45%, siis lähes puolet naisista kärsii jonkinlaisesta väkivallasta vähintään kerran elämässään. Yleisin väkivallan aiheuttaja löytyy siitä vierestä, naisen lähin kumppani on useimmiten kärsimyksen aiheuttaja. Tässä siis totisesti riittää työtä meillä Euroopassakin, vaikka tilanne onkin parempi kuin eräissä muissa osissa maailmaa. Pöyristyttävä on, että maailmanlaajuisesti jopa puolet seksuaalista väkivallasta kohdistuu alle 16-vuotiaisiin tyttöihin. Näiden lukujen valossa ihmiskunta on vielä kovin kaukana sivistyksestä. Siksi EU on lausuttava ja tehtävä kaikki voitava tämän järkyttävän tilanteen muuttamiseksi, ja siksi äänestin tämän mietinnön puolesta. Kiitos. Thank you very much. Madam Nicolai. Mulțumesc, doamnă președintă. Am votat cu siguranță pentru acest raport. De fapt, este vorba de o rezoluție a Parlamentului European dedicată, ca de obicei, unei reuniuni a Consiliului.